tärkein tavoite on pitää koko aika esillä tätä missiota, eli sitä lasten hyvinvointia siellä Keski-Pohjanmaalla, tuoda sitä lapsen näkökulmaa ja nuoren ja perheiden näkökulmaa esille kaikissa tilanteissa ja mahdollistaa tämmöistä yhdessä tekemistä, rakentaa luottamusta eri toimijoiden kesken ja mahdollistaa osallistuminen lapsille, nuorille ja heidän vanhemmilleen, että me voidaan yhdessä rakentaa toimivia palvelurakenteita ja toimivia palveluita keskipohjalaisille lapsille.